noin ihan arvan laki tänään. Ja meillä on tosi perkosia kummatilla haveessa. Eli vaikka ei ihan vielä, mutta siis mä otin ruokaantia, kalavapeut pystyyn. Älä tykkää, jos et tykkää. Ja mä oon Aditya Pyö. Mä oon Riina Alisa Mäkinen. Ja mut löytyy Facebookista Riina Alisa Mäkinen. Ja IG:stä Riina 32. Ja mut löytää IG:ssä it_adai. Ja sitten Facebookissa Adai. Moikka! Moikka! Ja.